Joo, jos tekis jonkunlaisen lumen puottimen. Mullahan on täällä tämmösiä jatkovarsia jostain vanhoja. Tämä on resu. Tämä ei pysy. Tuolla on kohima, mutta tämähän on vielä toimiva. Jos näistä sais jonkunlaisen yltäs pitemmälle. Katsotaanpa löytyykö kaikkia muitakin vehkeitä tuolla. Pikkusen pisti öljyä ja tämmöstä tänne, että jos se lähtis tuo irti se pää tuolta pohjasta. Sehän toi. Saraa tuohon näitten väliin. Saadaan jatkovarsia ja sitten vähän pikku liikettä. Eihän ne yllä näin lyhyenä kuin minä olen. Löytyi tuolta ullakolta tämmösiä ulumia. Jos näistä tekis jotenkin tällainen kiinnityspaikka. Sitten täällä on tämmönen pelti. Tuohon leikkas kyllä hyvin lummeen, mutta joo, mullahan on tätä pressua, mistä tein tuo autotallin, niin leikataanpa tuosta semmonen pätkä. On kyllä aika jäykkää, mutta no, on liukasta ainakin. No tein tämmöset kulumat tähän, että se ottais tuota paremmin vähän tuo ei töki. Tuommoiset. Tuossahan tämä maalaustela runko, niin aivan liian pehmeä. Katkaisen pään tuosta, niin laitetaan tuonne sisälle sitten puuta tukemaan sitä. Siinä. Nyt kestää. No niin, nyt olisi siinä se versio. Tuo on vähän tylyppä tuo kärki, mutta kyllä sen pitäisi tuonne kohan jäätä kotakaan. Ei muuta kuin mustekalalla aina kiinni tuo rulla tuo. Se on hyvä.
huono ilma noita. Ne on nyt niin jääset. Lähtee vaan tommosella oikein leikkaa tuota jäätä tosta. Mutta joo, kyllä sille lähtee nuo pahimmat tosta. Ettei tipu niskaa ihan heti. Joo, kyllä se tuo arsi saisi olla vähän jäykempi. Tuossa mulla on tässä tämmönen hirviä puuvarsi, senhän vois laittaa siihen melkein. Joo, muuten toimi ihan hyvin. Näkee vähän paremmin tuo, kuinka hyvin lähti nuo lumeet tuolta. Tuolla toisella puolella on tuo liiteri, niin sieltä en ottanut, kunhan tämä sai. Tuosta näkee, että kun jäässä tuo on tuo päällinen. No niin, kokeillaanpa tätä patenttia tähän. Täällä on niin paljon rommua. On niin pahaa vielä. Joo. No, jää tuota kohta. Eihän se tuo pelti kestänyt. Taittuu vaan. No on se. Ei